Terve! Tässä ollaan verikuuta kuvaamassa. Äsken oli valosaa, nyt on aika pimeä, kuu alkaa pimentyä, se on osittain jo punainen tai tommonen ruskeanpunainen. Kännykän kamerassa se ei näytä yhtään miltään. Pikkunen valopiste taivaalla. Mä näytän sitten stilleäkin tässä kohta jälkeenpäin. Nyt on tosiaan pimeää ja tähtejä näkyy. Taivan kansi on niinku haalikolla ammuttu. Ja täällä on aika vilipusah tähän aikaan. Kello on vähän yli 5 aamulla. Lystiä on. Katellaan. No niin, nyt ollaan koneen ääressä sitten ja mä tässä sitten näytän muutaman kuvan, miten se pääpiirteittäin tapahtui ja tietenkin sen kauan. Jos ette nähneet sitä verikuuta, niin nyt näette verikuun. Elikkä näin se alkoi pimenee, elikkä alkoi tuossa. Tässä alkoi tulla planeetta tämän kuun eteen. Tai jotakin vastaavaa. Siinä se meni sitten, sori kun kuvat heittelee, siellä on, mä proppasin näitä eri kokoisiksi ja kuliko koko ajan kameraa piti liikutella ja niin edespäin. Siinä on sitten pikkusen enemmän pimentynyt jo. Siinä on taas vähän enemmän pimentynyt. Siellä on melkein kokonaan pimentynyt. Tässä vaiheessa alkoi olla jo tosi pimeä. Se oli tosi iso pelto, mistä mä otin nämä kuvat. Ja se oli silloin kun kuu oli paisto täysin ennen sitä pimennystä. Mä menin sinne jo siinä neljän aikoihin aamulla. Menin pellolle seisomaan sinne ja siellä oli tosi kirkasta oli silloin. Mutta sitten kun se alkoi pimenee, niin siellä tosiaan alkoi paikat kirjaimellisesti pimenee. Eli tässä vaiheessa alkoi olla jo aika pimeää ja tuossa vielä enemmän peittyy. Tuossa peittyy. Sitten se häipyi kokonaan näkyvistä vähäksi aikaa. Tuossa menee ihan melkein kokonaan. Sitten se meni ihan mustaksi vähäksi aikaa ja sitten se ilmestyi tommosena punaisena. Elikkä tässä on se niin sanottu verikuu. Jos ette sattuneet näkemään sitä, tätä ei ole mitenkään ihmeemmin fiksailtu. Pikkusen on kohinaa poistunut tuosta mustan taustalta ja väriä en ole lisäillyt tähän enkä mitään, että tommosena se näkyy. Kello on siinä 20:05 aamulla. Nyt tuo kuu on jo aika tummanpunainen. Kamera ei näe sitä enää. Ja ei sitä paljalla silmälläkään näe oikein. Että nyt alkaa olla pimennys pahimmillaan. Ja 5:47 eikö ne ennustanut, että näin se olisi. Huipentuu siihen kohtaan. Kunnes alkaa aurinkosta paistella. Mutta toivotaan, että se saatiinpahan ainakin jotain historiallista tallennettua seuraava 33 vuoden päästä. Okei, kello alkaa olleen 6 aamulla. Meni niin pilveen, että kuuta ei enää näe ja alkaa pikkuhiljaa valastua siihen malliin, että tähtiäkään ei enää näy. Ja kuvaukset on näin ollen ohi. Eikö sen 5:47 pitänyt huipentua olla sen kliimaksin? Hyviä kuvia tuli. Niin Amerikassa kun on näitä uskonnollisia ääriryhmiä oikein paljon. Ne oli puhunut ehdotonta maailmanloppua. Me kaikki kuollaan. Mutta ne oli kaikki, ne oli hamstrannut ruokaa, säilykkeitä, aivan hirveitä määriä. Mikä logiikka siinä on? Maailman loppuun me kaikki kuollaan, mutta silti me hamstrataan ruokaa. Niin kuin se loppus huomenna. Eikö jännää? Mutta ei se mitään. Okei, taas meni pilveen. Okei, kuvaukset on ohi. Ja se on mun osalta moro.